Ryöstöjä, ammuskelua ja väkivaltaa. Suomessa toimii tällä hetkellä yli 10 katujengiä, joihin kuuluu satoja jäseniä. Keskusrikospoliisin mukaan jengit ovat jo merkittävä turvallisuusuhka. Vihreillä on hallussaan sisäministerin salkku. Kysymme eduskuntaryhmän puheenjohtajalta Atte Harjanteelta, mitä asialle pitäisi tehdä. Poliisi on huolissaan katujengien yleistymistä Suomessa. Vihreiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja Atte Harjanne, onko Suomi nyt Ruotsin tiellä? No, se on vähän, pitäisi varmaan määrittää, että mitä on Ruotsin tie, viittaako se siihen, että Ruotsissa tietysti katuväkivalta, jengiytyminen, yhteiskunnallinen eriytyminen on niin kuin todella huolestuttavassa jamassa osin. En tekisi sellaista yleistystä, että Suomi on Ruotsin tiellä, mutta kyllä mä sen totean, että meidän täytyy tehdä hyvää politiikkaa näiden ilmiöiden ennaltaehkäisemiseksi, jotta ne ei pahene. Mitä tämä politiikka sitten on, millä tähän voidaan puuttua? No musta tässä ennen kaikkea puhutaan, tai on hyvä huomioida, että puhutaan hyvin eri aikajänteiden asioista. Et meillä on tietysti akuutti vaikka katujengiytymisilmiö. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että meillä täytyy olla niitä niin kuin välittömiä resursseja, jossa vaikkapa poliisi yhdessä tietysti sosiaalihuollon kanssa on niin kuin kyky tarttua näihin tilanteisiin, kyky taata se arjen turvallisuus, saada vaikka jotain rikoskierteitä katki. Mutta sit niin kuin pidemmällä aikajänteellä puhutaan aika merkittävistä asioista ja sanotaan eri aikajänteellä vaikkapa koulutuspolitiikasta tai ihan kaupungin suunnittelussa ja tällaisista. Nämä on kuitenkin asioita, jotka muodostaa niitä, joilla voidaan vaikuttaa erilaisiin juurisyihin. Vaikkapa se, että meillä on mahdollisimman laadukas ja koulutuslaitos ihan peruskoulusta oikeastaan varhaiskasvatuksesta lähtien, joka tarjoaa kaikille nuorille mahdollisimman hyvät evät elämään, päästä kiinni opiskelupaikkaan, töihin ja integroitua yhteiskuntaan. Et se on musta niinku yksi. Ja sitten toinen tietysti ehkä nuorisopolitiikka laajemmin, lapsi- ja nuorisopolitiikka liittyen vaikka siihen, että pitäisi taata harrastuksia, että ne ei jäisi kiinni vaikkapa tuloista ja tämän tyyppisiä. Että ne on niin mielekästä tekemistä ja tarjotaan aktiivisesti huolehditaan siitä, että se semmoinen niin kuin syrjäytymisen tai kierre ei niin kuin, sitä ei pääse syntymään. Ja sitten taas ihan puhutaan musta niin kuin kaupunkisuunnittelusta, rakentamista siitä, että meillä on riittävää niin kuin sekoittavaa erilaisia niin kuin erilaisia alueita, joissa on erilaista asumista sekaisin, että meillä ei pääse tapahtumaan sellaista niin kuin alueellista eriytymistä tässä suhteessa. Se vaatii niin kuin käytännössä sit kaupungeilta hyvää politiikkaa ja se liittyy sitten sellaisiin asioihin, kuten vaikka se, että meillä vaikka koulut lähde eriytymään. Niin aika nämä asiat ei niin kuin viikossa muuta mitään, mutta pidemmän päälle on aivan ratkaisevia. Iso osa näistä jengeistä toimii pääkaupunkiseudulla ja sitten Turussa. Valtaosalla jengiläisistä on myös maahanmuuttajatausta. Millaisia virheitä Suomen maahanmuuttopolitiikassa on tehty ja miten niitä pitäisi korjata? No, tuo oli hyvin aseteltu kysymys. ehkä siinä on ihan aidosti, siis pitää aina myös katsoa sitä, että mikä se niin kuin korrelaatio, kausaliteetti, olla kriittinen suhteen, että missä määrin kyse on nimenomaan siitä, että kyseessä ovat maahanmuuttajat ja maahanmuuttajataustaiset, missä määrin kyse on siitä, että maahanmuuttajataustaiset on edustettuna tietyssä demografiassa, edustettuna tietyssä vaikkapa sosiaalisessa asemassa, taloudellisessa asemassa, tämän tyyppisissä, että varmasti puututaan oikeisiin asioihin. Ja varmaan jos jostain haluaa niin kuin, tavallaan syytä etsiä, niin kyllä minulla on se nimenomaan se kyky integroida yhteiskuntaan on aika niin kuin ratkaiseva tässä suhteessa, eli se, että meillä saisi eri taustoista tulevat nuoret, niin esimerkiksi koululaitos tarjoaisi niin kuin yhtä lailla hyvät evät kaikille, ettei sit niin kuin tällaisia pääsisi kierteitä syntymään. Et sinänsä mä luulen, että se on niin kuin se, missä varmasti on skarpattavaa. Ja varmaan meillä on niin kuin myös opittava, kyllähän meidän vaikkapa niin kuin maahanmuuttajataustaisten nuorten osuus on kasvanut huomattavasti, niin kuin sanotaan tässä niin kuin keskipitkällä aikavälillä taaksepäin, niin silloin miettii siitä, että onko meidän vaikka se, miten me huolehditaan siitä, että kaikki nuoret, lapset ja nuoret saa koulussa vaikka riittävät kielelliset valmiudet ja tällaista asiat, niin siinä mun mielestä tarvitaan, niin kuin, täytyy tosissaan katsoa, että onhan se meidän niin kuin koululaitos sellainen, että se tuottaa tällaiset valmiudet
kaikille, jolloin sitten musta tavallaan se tarjoaa aika selviä työkaluja tavallaan ennaltaehkäisiä erilaisia ikäviä ilmiöitä. Et se on varmaan semmoinen, mikä nyt ainakin tulee mieleen. Just nuorten keskuudessa tapahtuu paljon myös tämmöisiä ryöstöjä, missä uhataan ja käytetäänkin väkivaltaa, ryöstetään merkkivaatteita, puhelimia. Tarvitseeko poliisi tai sitten vaikka opettajat tai muut nuorten parissa työskentelevät lisää toimivaltuuksia näiden niin kuin tilanteiden estämiseksi? No, siinä on varmaan hyvä miettiä, että ehkä niin kuin kyllä minusta toimivaltuuksiakin on niin kuin hyvä huolehtia, että ne on varmasti kunnossa, ettei pääse tulemaan semmoisia niin kuin väliinputomisia, että jotenkin kaikki nuorten kanssa tekemisissä olevat viranomaiset tai tahot niin jotenkin kokee, että juuri he ei pystynyt niin kuin puuttumaan tähän asiaan. Mutta tässä mä kyllä korostan sitä tiettyä niin kuin moniammatillisuutta ja laajuutta ja syvyyttä siinä tilanteiden kohtaamista, pelkästään vaikka niin kuin tavallaan poliisin, pelkästään yhteen kohtaan tässäkin huomion kiinnittäminen voi niin kuin jäädä vähän kapeaksi, että sille ei saada sitä vaikutusta. Mutta olennaista on se, että kun meidän tavallaan yhteiskunta eri kasvoilla kohtaa näitä nuoria, on se sitten opettaja, sosiaalityöntekijä, poliisi, mikä milloinkin, niin tavallaan, että se koppi saataisiin mahdollisimman hyvin ja päästäisiin katkaisemaan niitä kierteitä, niin se on musta, siinä varmaan pitää myös katsoa sitä, tai on ihan perusteltu musta avarasti katsoa sitä, että onko näissä tilanteissa sellaisia ongelmia, että nämä kokevat nämä tahot, että he eivät pääse tavallaan kiinni puuttumaan niihin ilmiöihin sillä tavalla, kun kokee, että on tarkoituksenmukaista. Ruotsissa jengirikollisuus oli aika merkittävä vaaliteema. Uskotko, että Suomessa myös tämä asia nousee keväällä esiin? No kyllä se varmaan jonkun verran nousee, ja kyllä mun mielestä semmoinen, kyllä keskustelee vaikka näin Turuilla ja toreilla, niin varsinkin just pääkaupunkiseudulla, kyllä tämä on semmoinen asia, josta ihmiset huolestuneina puhuu, mutta ei se samalla tavalla musta niin kuin tilanne ole ihan suoraan rinnasteen Ruotsiin, että meidän niin kuin ongelmien mittakaava on erilainen, tehty politiikka siellä taustalla on erilaista ja näin, että mä vähän aina huolettaa se, että otetaan niin kuin suoraan mallia, puhutaan Ruotsin tiestä tai jotenkin niin kuin projisoidaan jonkun toisen maan tilanne sellaisenaan tänne, mitä se ei ole, niin sikäli niin kuin mä näen kyllä hyvin, että tietyt poliittiset puolueet, ehkä perussuomalaiset ennen kaikkea, niin mielellään niin kuin ruokkivat tätä teemana, mutta mä en ole varma, onko se tapa, jolla he sitä ruokkii, niin auttaako se ratkaisee sitä ongelmaa ollenkaan. Mutta olettaisin, että on oikeastaan yksi aihe muiden joukossa. En usko, että nousee ihan samalla tavalla kuitenkaan tapetille kuin Ruotsissa, ihan johtuen siitä, että tilanne on toisenlainen. Hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Hei, yksi asia jää vielä mietityttämään tässä jälkeenpäin, että miten vaikea asia tämä on vihreille, tämä jengirikollisuus? Ja miten onko se erityisesti vihreälle sinänsä vaikea? Siis sehän on vaikea yhteiskunnallinen kysymys. Se mikä on haastavaa on se, että tässä pystyy tekemään aika helppoja populistisia niin kuin heittoja, ja sitten se todellinen työ sen sisäisen turvallisuuden eteen tällaisen ilmiön kitkemiseksi on aika pitkäjänteistä ja laaja-alasta, niin se on tietysti se haastavaa. Ja sitten on niin kuin, tuntuu olevan houkutteleva oppositiosta maalata sitä kuvaa, että vihreät ei ottaisi vakavasti näitä kysymyksiä, mutta se ei ollenkaan totta. Totta kai otetaan vakavasti. Kiitos. Kiitos.